Ja muistakaa, kun teidät esitellään, muistatte... Odottakaa! Odottakaa minua! Eikö se ole ihana? Pidättekö siitä? Kelpaakohan se? Tuhkimo! Äiti, hän ei voi! Se on väärin! Ei! No, tytöt! Minä lupasin Tuhkimolle. Vai mitä, Tuhkimo? Ja enhän koskaan peru sanaani. Miten nokkelaa? Nämä helmet antavat oikean säväyksen. Eikö totta, Drusella? Ei tosiaankaan minusta hän! Ah! Senkin varastelija! No ovat minun! Anna tänne! Voi! Ja minun huivini! Hänellä on huivini! Ei voi! Ei, älkää! Kaikkia sitä! Tytöt, tytöt, riittää jo. Vauhtia nyt kumpikin, että saa järkyttää itseänne. Hyvää yötä.